Eli Tero Purhonen Posiva ja kehitysinsinööri toiminut vähän reilu 2 vuotta nyt Posivalla ja pääasiassa hitsauksen kehitystyö alueena itsellä. Sitten itse tähän kapselituotteeseen, eli meidän tällä hetkellä täällä standilla tarkoitus kertoa tästä meidän tämän kevään hitsauksen menetelmän valinnasta lopullisesta. Eli nyt meidän tarkoitus on jatkaa kitkatappi hitsauksella itsessään, joka näyte löytyy tästä. Ja kyseinen hitsi tullaan tekemään kapseliin kupariputkeen ja kuparikannen väliin tälle alueelle. Se hitsi on hieman vaikea löytää, koska me ei käytetä lisäainetta ollenkaan ja raekoko on sen verran pieni. Joten joudun vaan esittelemään näitä ihmisiä tätä pientä hapotettua näytettä pelkästään. Tätä on tosiaan nyt pelkästään kuparikapseli hitsataan tästä ydinjätekapselista. Ja messut on ollut oikein mielenkiintoinen kokemus. Ennen on aina ollut tuolla ulkopuolella, nyt on päässyt tänne kopin tällekin puolelle. Ja kyllä on mukava nähdä täältäkin suunnalta se, mitä ihmiset tekee alueella. Ja tapannut vanhoja tietenkin tuttuja ja tullut uusia tuttavuuksia samalla tässä päivien mittaan. Ja paljon tiukkoja kysymyksiä tietysti, ainakin kuparin hinta kiinnostaa kovasti.